Tervehdys ja tervetuloa Territory Filmsin kanavalle. Kiitos siitä. No, se on niin, essu päällä ja sehän tarkoittaa sitä, että tänään taas leivotaan. Jotkuthan ovat varmasti sitä mieltä, että se mitään leipomista ole, jos tekee tämmöisen pikaleivän, niin kuin minä nyt aion tehdä, että kyllä jos leivotaan, niin siihen pitää käyttää hiivaa. Ei muuten ole leipomista. Joo, no mielipiteitä on, totta kai kaikilla on siihen oma oikeutensa, kaikilla on oikeus mielipiteensä ja ne on yleensä vääriä ne mielipiteet. No niin, mutta joo, no, tehdään nyt kuitenkin pikaleipä, eli olutleipä. Kyllä, olutleipä. Ainekset tänne sekaisin, sinne tulee olutta. Mä käytän tummaa olutta, koska siinä on enemmän makuja. Tumma velko on mun yksi lemppari oluita. Eikä tää monimutkaista. Kaikki tänne vuokaa ja vuokaa uuniin ja sitten noin tunnin kuluttua meillä on leipä toivon mukaan valmis. Lähdetään tekemään. Olut leipää tulos. Oje! No niin, siinähän se kippo on ja lähdetään siitä liikkeelle, että mitataan sinne noin 7 desiä vehnäjauhoja. Mä käytän puolikarkeata vehnäjauhoa. 7 desiä mitataan nyt tosta sinne. No onhan tää nyt ihan leipomista. Heti jos jauhoilla läträtään, niin se on leipomista mun kirjoissa. Vähän enemmän. Siinä olisi 7. Jes. Noin. Leivin jauhetta 1,5 ruokalusikallista. Tai nyt tommonen. Noin. Heo hiinä. Mikä tää on? Ruokasooda. Niin. Mikä ihme on ruokasooda? Se on jotain ainetta. Tätä semmonen 1,5 teelusikallista. Ohjeessa lukee, että tänne tulisi niinku sokeria sit myös. Mä voisin pikkasen laittaa, mutta mä en halua missään tapauksessa mitään makeata leipää. Tai mitään joululeipää tehdä tässä. Mut joo, sitten suolaa. Teelusikallinen. Mä käytän tämmöstä savusuolaa. Pikkasen. Laitetaan molempia. Savusuolaa ja tavallista suolaa. Tää on tämmöstä karkeata suolaa. Ei se mitään. Ei tässä nyt mikään hirveen voimakas savuaromio. Aina ton verran. Noin. Sitten pikkasen tavallistakin suolaa sinne. Suolaton leipä on ihan hirveet. Ei sellaista saatana saa tehdä. Anteeksi. Ei sellaista saa tehdä. Onks tossa teelusikka? Joo. Oh. Alright, ja nyt on kuiva-ainekset täällä, niin sekoitetaan nää ensin keskenään. Nää tasaisesti. Tällainen leipominen sopii kyllä meikäläisellekin ihan todella mainiosti. Laitetaan nyt pikkasen sokeria sinne sitten, suokeli senttä. Ehkä ton verran. Pieni makeus. Ei missään tapauksessa. Ei missään tapauksessa liikaa. No. Siellä ne olis kuivat sekaisin. Tölkillinen olutta. Ja lämmin olut. Tää ei oo tosiaan mitenkään jääkaapissa. Tää on pöydän lämpöstä. Huoneen lämpöstä. Maistetaan, että se on kohiva. On se ihan. Ai. Nopea sekoitus. Tätä ei siis mitenkään vaivata enää. Mut sekoitetaan nyt, ettei se miksään kökkäreiseksi jää. Tää näyttää kyllä todella hyvältä. Voidellaan toi vuoka tässä vaiheessa. Mä käytän voita siinä. Öljyäkin vois käyttää, mutta... Ei tietenkin ihan kivikovaa voita. Pörköölöö. En saada tuosta näpeillä sulamaan. Voihan olisi voinut tietenkin ottaa vähän lämpeämään tuossa. Mutta eiköhän tää nyt onnistu näinkin. Noniin, se olisi aika hyvä. Pikkasen vehnäjauhoja tänne. Sitten vaan tänne vuokaa tää setti.
osoitetaan. Miten mä saan nyt tän nätin näköiseksi? Ei sitä nyt saa nätin näköiseksi ollenkaan. Pinnalle, odas. Onko toi rajaus nyt ihan ok? Ihan täydellinen. Vittu palaa puhki tääkin. Itse kuivattamia tuota auringon kukasi. Mitä nää? Kurpitsasiemeni. Sitten itse kuivattamia kurpitsasiemeni. Tätä on koristeeksi pinnalle. Tadaa! Ja tää lähtee uuniin sitten. Viisikymmentäviisi minuuttia on mennyt, joten leipä pois uunista. Voi hyvänen aika sentään. Ja nyt tää annetaan olla tässä vuodessa 70 minsaa. Vähän vetäytyy, vähän jäähtyy ja sitten se voidaan kipata siitä pois. Nyt on mennyt semmonen 15 minuuttia, niin katsotaan saadaanko me tää leipä täältä vuodesta ulos. Kyllä se näyttäisi ainakin tuolta, ja et saadaanko tää. Tähän nousee täältä. Näin. Se olisi siinä. Ihan aavistus vielä. Annetaan sille aikaa ja sit leikataan, koska... No en tiedä. Okei, semmonen ehkä viitisemminsa. No joo, eiköhän se ole siinä. Leikataan nyt sitten. Katsotaan miltä se näyttää. Rapee kuori. Tää on se jännittävä hetki, mulla on mitään hajua, mitä täältä paljastuu. Käännetään. Oi. Nyt on kuulkaa aivan täydellinen. Aivan täydellinen. Sitten maku ratkaisee. Sehän oli siinä. Kyllä tuli ainakin näin äkkiseltään niin todella hyvä koostumus. Ei siinä muuta kuin tuottaa... Mites päin mä nyt teen tätä, käännetään näinpä. Ei siinä muuta kuin tuota voita päälle ja maistamaan. Katsotaan, miltä tää maistuu. Voikehti on mukavasti pehmentyä tuossa. Käytetään voita pitää käyttää, kun maistetaan leipää. Rapea kuori. Pehmeä sisus, mutta maku ratkaisee. Tuoretta leipää. Täällä on kyllä todella hyvä tuoksu täällä kämpässä. Tuoretta leipää, siitä lähtee. Joo, jos nyt joku vielä sanoo, että tuota, ilman hiivaa ei leipä onnistu, niin mä sanon, että se tyyppi on väärässä. Tähän nimittäin ihan hitokseen hyvän makusta. Oh. Ehkä vielä tuota, voimakkaamman makuinen olut toimisi paremmin. Joku vielä tummempi olut, melkein semmoinen porter-tyyppinen, voisi vielä toimia, mutta... Joo, kyllä musta vielä leipuri tulee. Oi. Tehkää tekin tommonen pikaleipä. Vuokaan vaan toisen puurut sinne ja uuni. Kyllä sitä leipä syntyy. Syökää hyvin. Ai.